Mun nimi on Laineen Sami ja toimin täällä Lindströmillä HR-johtajana ja vastaan henkilöstökokemuksesta ja HR-toiminnan kehittämisestä. Lindström on yksi Euroopan johtavista tekstiilipalvelualan yrityksistä. Meidän palveluihin kuuluu tekstiilipalvelut yleisesti ottaen. Työvaate, hotelli- ja ravintolatekstiilit, mattopalveluita, WC-tilapalvelut muun muassa. Meillä on 4600 työntekijää. Toimitaan tällä hetkellä 24 eri maassa. Mä oon Kamilla Hanganpää ja mä työskentelen Lindströmillä rekrytointien ja työnantajakuvan kehittämisen kanssa. Meillä on Suomessa noin 1700 työntekijää eri tehtävissä. Me ollaan nyt vuoden verran oltu Laurean avainkumppani. Tässä vaiheessa voi hyvin oikeasti täysin sydämin todeta siitä, että ollaan oltu tosi tyytyväisen Laureen toimintaan. Aktiivinen ote oikeastaan koko ajan miettien siitä niin kuin yhdessä, että millä asioilla, millä teoilla, millä tekemisellä Laurea voisi olla tukemassa sitten Lindströmin toimintaa. Laurea haluaa olla aidosti kumppani. Me ollaan esimerkiksi mietitty yhden meidän palvelun aloitusta asiakkaan näkökulmasta opiskelijoiden kanssa. Sitten me ollaan pohdittu erilaisia työhyvinvointia parantavia toimenpiteitä meidän tuotannon työntekijöiden kanssa. Ja sitten meillä oli yksi opintojakso, jossa ollaan mietitty meidän yhden palvelun laajentamismahdollisuutta. Just tuossa yksi kollega, jolla on yksi tämmöinen opiskelijaryhmä parhaillaan meneillään, niin kommentoi tuossa, että vitsi, että on ollut fiksuja ja aktiivisia opiskelijoita, että on ollut tosi kiva tehdä yhdessä töitä ja tosi paljon tykätään siitä, että saadaan niitä uusia ajatuksia sitten opiskelijoilta ja katsotaan ehkä sitä omaa työtä sitten vähän eri tavalla. Mä toivoisin, että tulevaisuudessa me päästäisiin mahdollisimman laajasti tekemään yhteistyötä eri alojen opiskelijoiden kanssa. Laurealla on hyvin monipuolinen koulutustarjoama, jonka kautta me nähdään, että sieltä myös se osaaminen on hyvin laaja-alasta. Tosi innolla odotetaan, mitä kaikkea uutta saadaan kokeilla yhdessä. Kokonaisuutena halutaan olla tukemassa sitten opiskelijoiden kehitystä, mutta myös sitten oppimassa myös me heiltä. Et se on ehkä semmoinen punaisena lankana tässä niin kuin, tai isona tavoitteena. Me haluttiin lähteä rakentamaan Laurean kanssa semmoista pitkäkestoista ja systemaattista yhteistyötä ja luoda semmoinen aito kumppanuus, joka hyödyttää sitten kaikkia osapuolia, sekä Lindströmiä että Laurea, että tietysti Laurean opiskelijoita. Siellä kulkee palvelumme. Hieman meluisa.